Salpamaa vastaanottaa betoni-, tiili- ja asfalttijätteitä tuhansia tonneja vuodessa. Betonikappaleet syötetään kaivinkoneella tai pyöräkoneella murskaimelle, joka murskaa ne haluttuun palakokoon. Palakoko on yleensä maksimissaan 90 milliä. Murskaimelta betonimurskeet siirtyvät hihnakuljettimella kasalle. Tarvittaessa betonimurske voidaan syöttää murskaimelta myös suoraan seulaan, jos halutaan erottaa murskeen sisältämä hieno aines erilleen. Pyöräkone siirtää murskeet omiin varastokasoihinsa tai lastaa ne kuljetettavaksi hyödyntämispaikkaan. Metallikappaleet erotetaan murskeesta magneetin avulla. Mahdolliset epäpuhtaudet erotellaan murskeesta käsin. Erotellut metallit toimitetaan materiaalihyötykäyttöön. Saapuvan betoni- ja tiilijätteen puhtaus on tärkeää laadukkaan lopputuotteen saavuttamiseksi. Murskeen ympäristökelpoisuus ja tekniset ominaisuudet tutkitaan jokaisen murskauksen yhteydessä. Ensisijaisesti valmistetaan EEJ-betonimursketta, jonka valmistamiseen Salpamaalle on myönnetty tuotesertifikaatti. EEJ-statuksella lopputuote ei ole murskauksen jälkeen enää jätettä. Mikäli jokin murskeerä ei täytä EEJ-asetuksen vaatimuksia, voidaan betonista valmistaa MARA-mursketta tai hyödyntää se kaatopaikkarakenteessa luokituksensa mukaisesti. Betoni- ja tiilijätteet murskataan aina, kun niitä on riittävän suuri erä varastossa, yleensä kerran vuodessa. Murskeet hyödynnetään Kujalan suljetun kaatopaikan pintarakenteen kuivatuskerroksessa ympäristöluvan mukaisesti. Kuivatuskerroksen tehtävänä on johtaa sade- ja sulamisvedet pois rakenteesta vähentäen kaatopaikalta suotautuvan veden määrää. EEJ-statuksen saavuttaneita murskeita voidaan hyödyntää muissakin maanrakennuskohteissa. Betoni- ja tiilijätteiden lisäksi vastaanotetaan ja murskataan myös asfalttia ja saniteettiposliinia. Asfalttimurske hyödynnetään uuden asfaltin raaka-aineena tai maanrakennuskohteissa. Saniteettiposliinimurske voidaan hyödyntää tiilien valmistuksessa. Jätteiden hyötykäytöllä korvataan neitsellisten kiviainesten käyttöä.